Rakkaat ystävät, haluan lähettää teille terveisiä täältä Jerusalemista. Olen tällä hetkellä ehkä maailmanhistorian ja ehkä Raamatun historiankin kuuluisammassa paikassa, nimittäin Kidronin laaksossa. Ja tässä mun ympärilläni on ihan mahtavat rinteet. Tässä mun vasemmalla puolellani näkyvät Jerusalemin muurit. Ja pieni hetki. Sieltä näkyy, tää on pikkasen illan valot alkaa jo näkymään siellä. Ja siellä on kultainen portti ja Jerusalemin muuria idän suuntaan. Ja siellä on myös muslimien hautausmaa. Tässä oikealla puolellani taas näkyy juutalaisten iso hautausmaa ja öljymäki. Siellä näkyy öljymäen öljypuita ja kaunista öljymäkeä. Tässä laaksossa taas on kristittyjen hautoja. Eli tässä on niin kuin periaatteessa hautausmaata joka paikassa. Ja jopa tuolla mun takanani on Absalomin, kuningas Daavidin yhden pojan muistomerkki. Ja tämä Kidronin laakso on valtavan iso laakso. Ja se tuolta pohjoispuolelta ihan etelään on noin 35 kilometriä pitkä. Ja siinä on kulkenut joki sen läpi, tai sitä pitkin aikaisemmin sinne kuolleeseen mereen. Tällä hetkellä jokea ei näy, korkeintaan sadeaikana siinä virtaa puro. Mutta tämä on hyvin merkittävä laakso monella tapaa. Mehän muistamme Uuden testamentin historiasta Jeesuksen viimeiset ajat tuolla Öljymäellä, tässä mun suoraan edessäni, miten hän nousi sieltä taivaaseen. Ja enkelit sanoivat katseleville opetuslapsille ja ihmetteleville opetuslapsille, että samalla tavalla hänen jalkansa tulevat olemaan tällä kukkulalla, kun te näette hänen tästä menevän ylös. Ja todellakin, kun hän tulee takaisin eräänä päivänä, niin hän tulee kulkemaan tuon kultaisen portin läpi. Ja mitkään sementtiesteet tai portit tai rautasalvat eivät hänen kulkuansa estä, sillä hän on herrojen herra ja kuningasten kuningas. Kerrotaan myös, että Jeesuksen aikanakin tästä Jerusalemin muureista sinne Öljymäelle on ollut rakennettuna valtava silta, joka on tehnyt sitten kulun ehkä helpommaksi. Ei ole tarvinnut mennä ylös alas näitä vuorenrinteitä. Siitä ei ole löydetty nähtävästi mitään jäänteitä, mutta hyvin uskottavaa, että semmoinen iso silta on joskus siinä ollut. Ja me haluamme tietenkin jouduttaa ja odotamme sitä Jeesuksen paluuta tänne maan päälle hallitsemaan koko maailmaa tästä kaupungista. Ja sitä me odotamme todella koko sydämestämme. Tuolla Öljymäellä vielä sen verran sanon, että siellä on vanhoja öljypuita Getsemanessa ja sanotaan, että osa niistä on nähneet myöskin Jeesuksen päivät. Että ne on niin kuin 2000 vuotta vanhoja. Ja sanotaan, että öljypuuta ei voi millään tavalla tuhota. Jos sen hakkaat maahan tai yrität polttaa, niin jos siitä jää vaikka pieni juuren kappale sinne maahan, niin se kasvaa siitä uudestaan. Ja tämä on kyllä valtava vertauskuva juutalaisesta kansasta, kun historian aikana niin monta kertaa se on yritetty lyödä maahan ja polttaa ja tuhota kokonaan monien hallitsijoiden ja valtakuntien taholta, niin sitä ei ole voinut mikään tuhota. Se on aina noussut uudestaan ja tänäkin päivänä suorastaan kukoistukseensa, koska Jumala on sen kanssa. Ja jos Jumala on jonkun kanssa, niin kuka voi olla häntä vastaan? Tämä on myös meille lupauksena. Siunausta ja shalom täältä Suuren kuninkaan kaupungista.